ruismaatiainen ja teisko. Teisko elää lähinnä pienruualla, jota löytyy maasta. Se on esimerkiksi sellainen pieni eläin kuin tari ja mereneläimistä mainittakoon kaloista täällä Lapin luonnossa, kuten väyne ja sytvävä. Ja sanottakoon vielä näistä suurpetoeläimistä, joita täällä liikkuu jatkuvasti nelinkontin. Ja kun saavun lähelle, ne juoksevat kaksin jaloin. Juoksen siinä vaiheessa karkuun, kehotan samaa kaikille muille. Mutta esimerkiksi sellainen eläin kuin lauste. Se tuo mukanansa, jos sellaisen näkee, niin hänen se yhden lausteen seurana tulee monta laustetta perässä. Ne syövät kaikki rääppeitä, mitä jäljelle jää henkilöstä. No. Otettakoon sitten luonnonhelmasta vielä yksittäisiä Voi vittujen kevät! Lintuja. Nämä linnut, kuten tilvi ja pävi, niin nämä linnut ovat erittäin ahneita. Luonnossa olen kyllä elänyt hyvin pitkään elämässäni, toisin kuten väitetään. En ole Jukka, miten kauan tarvii tehdä vielä? Miten kauan tarvii tehdä vielä? Jukka! Miten kauan tarvii tehdä vielä? Mun tulee kylmä. No kylmä. No tuu itse tekemään. Mun loppuu noin nimet kesken. Jukka! Petolintuja taas Lapin luonnosta löytyy. Yhden nimi on keippo. Toisen nimi on juuri naakka. Ja hätviäinen on eräs laji, joka nyt tuli mieleen. Ja sitten on linnuista mainittakoon vielä kivessieppo. Hän tekee kaikenlaista pientä jäynää muille eläimistöille luonnossa. Ja tuolla merellä näkyy tällä hetkellä menevän putviainen kaverinaan teukka.
jumalauta. No, katsotaan tässä vielä hetki, mitä maasta löytyy. Maasta löytyy ketkauttaja ja kärmes. Ja otetaan siihen lisäksi vielä vaikka hallintointi. Täällä lintuja, jos luetellaan vielä, niin on lehto, kärväs, tärvä. Molemmilla on siivet ja molemmat lentävät taivaalla, toisinaan maan läheisyydessä ehkä. Tuulessa, kuten ehkä äänestä kuulee. Täällä tuulee paljon. Olisiko mitäs muuta luonnosta löytyy? Luonnosta löytyy rirveli ja ratasieppo. Otetaan joskus uudelleen. Lähetys päättyy tähän. Kiitos kaikille Luontokutsu-ohjelman seuraajille. Ensimmäinen jakso oli tässä. Jos toinen jakso joskus tulee, niin soittakaa jollekin. Se tulee varmaan tekemään sen. Minä lähden nyt pois. Koulussa mua kiusattiin, ei uskoneet lestat elviksiin. Opet puuttuneet ei, meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'rollia, se on sielussa aina rock'n'rollia. Kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Mä lähdin sivariin, en kelvannut enää mä harmaisiin. Huusin muodosta hei, rock'n'roll is here to stay. Sivarista ammattiin, no eihän sitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei, sanon yes box ja Holy Ray. Mulla on tää rock'n'roll ja soi, sielussa aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Nätin tytön tapasin, tai no, tytön nyt kuitenkin. En saanut mitään tarttuvaa, mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. 3 treffeillä, 2 viivaa raskaustestissä. Mentin silti naimisiin, vaikka appiukko